Arvoisa ministeri, hyvä yleisö, lämpimästi tervetuloa Iitin Vuolenkoskelle tähän liikuntahallin peruskiven muuraukseen. Minun nimeni on Johanna Salonen. Ja minä olen Kaisa Peetman. Ja pidemmittä puheitta kutsumme lavalle kyläpäällikkö Eero Parosen avaamaan tämän tilaisuuden. Arvoisa ministeri, hyvät kunnanedustajat ja muu muurausporukka. Minulla on kunnia toivottaa kylän puolesta teidät tervetulleeksi Iitin Vuolenkoskelle. Olemme kylällä otettuja ja kiitämme teitä, arvoisa ministeri, hallihankkeen saamasta valtion avustuksesta, jota ilman liikuntahallihanke ei olisi toteutunut tässä laajuudessaan. Kylänä voimme todeta, että hallin saama valtion avustus on samalla sijoitus tulevaisuuteen. Tästä kertoo osaltaan kylän väkiluvun kasvu 22% 10 vuoden aikana. Kiitämme samalla niitä lukemattomia tahoja, jotka ovat lahjoituksillaan lähteneet yhteiseen projektiin mukaan, aina yksittäisistä mökinmuoreista alueen suuryrityksiin. Vankka tahdonvoima, yhteisöllisyys ja periksi antamattomuus ovat olleet kylän hyväksi havaitsemia toimintamalleja. Olkoon tämä peruskiven muuraus jälleen kerran osoitus yhteistyön voimasta. Kiitos Eero. Seuraavaksi minulla on ilo kutsua lavalle kolmiopettajaisen kyläkoulumme kaksi opettajaa, Pirjo Mentu sekä Anni Mikkonen. Tervetuloa. Arvoisa ministeri ja hyvät kuulijat. Meille opettajille on etuoikeus tehdä töitä kylällä, yhteisössä, joka haluaa toimillaan edesauttaa asukkaittensa ja tahojensa yhteistä hyvää ja hyvinvointia. Koulu ja sen oppilaat ovat olleet liikuntahallihankkeessa mukana alusta saakka. Tämä on kylän tapa toimia. Koulun toiminta-ajatuksena on olla kylän kaikkien asukkaiden koulu. Koulu, jonka ovi käy kahteen suuntaan. Näin kasvatetaan yhteisöllisiä ja vastuunsa tuntevia ihmisiä elämää varten. Kiitos kuuluu luonnollisesti laajemminkin kaikille niille tahoille, jotka haluavat tukea pienten ja suurempienkin tekojen ja toimien kautta lasten ja nuorten hyvinvointia ja kasvamista yhteiskunnassa. Kiitos Anni ja Pirjo. Seuraavaksi lavalle saapuvat kyläkoulumme entiset ja nykyiset oppilaat. Sieltä tulee 8-luokkalainen Kerttu Kyrkkö, 6-luokkalainen Tuomas Tarula sekä tokaluokkalainen Tikva Munne kertomaan ajatuksiaan tulevasta liikuntahallista. Arvoisa ministeri, yhteistyökumppanit ja kylän väki. Kaikkien vuolenkoskelaisten lasten ja nuorten puolesta kiitämme yhteistyökumppaneita, jotka ovat tehneet liikuntahallin rakentamisen kylämme mahdolliseksi. Liikuntahallin myötä me nuoret voimme harrastaa esimerkiksi sählyä, lentopalloa, koripalloa ja tennistä. Nyt saamme myös hyvän tilan koulun juhlien ja muiden tapahtumien pitämiselle. Nyt saamme koululaisille sisäliikuntatilat ja kyläläisille lisää harrastusmahdollisuuksia. On mukavaa, kun ei tarvitse enää liikata sateessa, vaan saa mennä sisälle liikkaamaan. Kiitos Kerttu, Tuomas ja Tikva. Ja seuraavaksi kutsun lavalle Iitin kunnanjohtajan Riku Rönholmin. Arvoisa rouva ministeri, muu juhlaväki, minulla on ilo ja kunnia toivottaa teidät Iitin kunnan puolesta tervetulleeksi Iittiin ja Vuolenkoskelle. Samalla haluan kiittää ministeriä ja ministeriötä siitä myötämielisyydestä ja tuesta, jota olette Vuolenkosken liikuntahallihankkeelle osoittaneet. Liikuntahalli
tulee olemaan sekä koulun että kylän toimintaa ja elinvoimaisuutta lisäävä lisä. Se tulee varmasti olemaan yksi kylän toiminnan keskipisteistä. Liikuntahallin toiminnallisen merkityksen lisäksi se on erinomainen osoitus siitä yhdessä tekemisen kulttuurista, mikä Vuolenkoskilla ja Iidissä yleisemminkin on omaksuttu. Vuolenkosken ja vuolenkoskelaisten osalta meillä on totuttu siihen, että vuolenkoskelaiset kertovat, mitä he aikovat tehdä, ja kysyvät kunnalta, että tulemmeko me mukaan. Täällä ei kysellä sitä, että tuleeko kunta tekemään jotain. Ja se on oikeastaan semmoinen ainut resepti, millä kylät voivat jatkossakin menestyä. Eli että itse tehdään, eikä odoteta sitä, että joku toinen tulee tekemään. Vuolenkoskella on oikeastaan vielä se hyvä, että tämmöinen yhteisöllinen toiminta, niin se usein pyörii muutaman aktiivin varassa, ja sitten kun aktiivit vanhenee ja väsyy, niin se toiminta hiipuu. Vuolenkoskella ei näin ole käynyt, vaan täällä on onnistuttu siirtämään se aktiivisuus ja vetovastuu seuraavalle sukupolvelle, joka lupaa hyvää. Voidaan varmaan sanoa, että Vuolenkoskella tämmöinen yhdessä tekeminen on DNA:ssa sisällä. Haluan vielä kiittää ministeri siitä, että olette löytäneet ajan siihen, että olette tullut tänne. Sillä on suuri merkitys niin kylälle kuin kyläläisille, mutta myös meille kaikille muille iittiläisille. Kiitos myös kaikille muille teille, jotka olette osallistuneet tähän prosessiin niin työllä kuin ihan rahallisilla panostuksilla. Tämä on oikeasti tosi hieno homma. Kiitoksia kaikille. Kiitoksia kunnanjohtajalle. Ja nyt vielä ennen peruskiven muurausta minulla on ilo ja kunnia kutsua lavalle koko Vuolenkosken kylän puolesta opetusministeri Sanni Grahn-Laasonen. Arvoisat vuolenkoskelaiset, kaikki paikalla olijat, en olisi missään muualla mieluummin kuin tällä hetkellä täällä auringon paisteessa, hyvissä maisemissa ja iloisen asian äärellä. Tähän oikeastaan tiivistyy se koko Suomen 100-vuotisjuhlavuosi tähän tahdonvoimaan ja periksiantamattomuuteen ja yhteisölliseen tekemiseen, mitä saamme täällä tänään todistaa. On upeaa, että meillä on tämä mahdollisuus juhlistaa ja näitä peruskiven muurausta juhlia nimenomaan tämän juhlavuoden hengessä yhdessä. Iitin Vuolenkoskelle rakennetaan liikuntahalli, joka on tänne kovasti odotettu ja toivottu. Ja ensi vuonna valmistuvaksi arvioitu liikuntahalli on liikunnan, mutta myös erilaisten kylälle tärkeiden tilaisuuksien käyttöön tarkoitettu tila ja palvelee monipuolisesti sekä meidän tulevaisuuden toivoja, joiden ei enää tarvitse liikata vain ulkona, vaan ja myöskin tämä koululiikunnan näkökulma, tunti liikuntaa vähintäänkin jokaisen koululaisen päivään, mutta sitten myöskin kyläläisten liikuntaharrastukset ja muut harrastukset laajemmin ja myöskin seuratoiminnan tarpeet tulee tässä hyvin huomioiduksi ja katetuksi. Ja se, että halli sijoittuu tähän paloaseman yhteyteen, luo myöskin mielenkiintoisia mahdollisuuksia monipuoliselle yhteistyölle ja käyttötarkoituksille, joita tulette tälle tilalle ihan varmasti löytämään. Hallihanke on lähtenyt liikkeelle nimenomaan kyläläisten ja alueen seurojen omasta todellisesta ja myöskin hyvin osoitetusta tarpeesta. Lähivastaava kunnallinen tila sijaitsee lähes 40 kilometrin päässä, mikä sekin osaltaan vahvistaa sitä tarvetta omalle tilalle. Halli on toteutuessaan suuri ponnistus pieneltä kylältä ja sen asukkailta. Ja kyläläisiä on kuulemani mukaan koko tämän hankkeen aikana kuultu ja on neuvoteltu sen sisällöstä. Myös kyläläisten seurojen ja kyläyhdistyksen taloudellinen tuki hankkeelle on merkittävää. Yhdessä toteutettu hanke tulee varmasti ansaitsemaan kaikkien kyläläisten arvostuksen. Ja tällaisia liikunnan olosuhteita parantavia hankkeita tarvitsemme myöskin tulevaisuudessa. Rohkeutta, monella tavalla lujaa tahtoa, uskoa siihen, että liikunnan merkitys ihmisen elinkaaressa on tärkeä.
se on ihan peruspalvelu ja myöskin perustarve meille, ja fiksu, viisas kunta ja kylä panostaa omiin asukkaidensa hyvinvointiin myöskin kunnollisten liikuntafasiliteettien muodossa. Se on ihan sieltä varhaislapsuudesta pitkälle elämänmittaisesti seniorikansalaisuuteen saakka tärkeää, että sille on hyvät resurssit ja olosuhteet. Onnittelen valtiovallan puolesta teitä kaikkia, Iitin kuntaa, ennen kaikkea Vuolenkosken kyläyhdistystä ja kyläläisiä tästä ensimmäisestä askeleesta kohti uutta liikuntahallia. Toivotan tulevalle liikuntapaikalle runsasta ja monipuolista käyttöä, ja samanaikaisesti onnittelen myöskin meitä kaikkia tästä Suomen 100-vuotisjuhlavuodesta, joka antaa tälle tilaisuudelle komeat puitteet. Kiitos ja onnea. Kiitos rouva ministeri sanoistanne. Seuraavaksi suuntaamme katseet tuonne hallityömaan suuntaan, jossa hallityöryhmän puolesta Janne Koukonen jo odotteleekin Eeroa ja rouva ministeriä sinne saapuvaksi. Sinne lähtee nyt sitten. Kiitos. Paikka samalla niin menee se ihan. No niin, sitten kyläkoulun opettajat ja koulutoimen johtaja, tervetuloa. Ei haittaa, vaikka vähän roiskahtaa, ei puhuta kenellekään. Sitten kunnan osasto, eli teknisen lausunnon puheenjohtaja Janne Aallon johdolla, teknijohtaja Harri Hopreeni, ykköspuheenjohtaja Emeli Lehtinen, kunnanhallituksen puheenjohtaja, valtuuston puheenjohtaja Annina Peltola, olkaa hyvä. Tämä Janne on niin monitaitoinen, että häntä ei tarvitse opettaa, hän pystyy matkimaan jopa juisia kesäteatterista. Rakentajan Putin rakennuksen edustajat valmistautuvat. Ja otetaan tämä Iitin eläkkeelle jäänyt kirkkoherra mukaan heidän peräänsä, Jyrki Nurlund. Niin ollaan totuttu aina, että jonkunlainen siunaus on näillä hommilla, niin hän kun on siinä lähellä, niin otetaan hänet mukaan. Hän siunaa Putin rakentajien työpanoksen.
Kiitoksia. Sitten kirkkoherran johdolla uusi rakentaja. Jos on sähköurakoitsija paikalla tai putkiurakoitsija, niin tervetuloa samaan joukkoon. Jyrki on tottunut kirkkoherrana kastamaan asioita. Sähkömies oli paikalla. Ansioniemen sähkö, ei luotta urakoin sähkö. Sitten yhteistyötahojen edustajat valmistautuvat. Onko Esko Kolli paikalla Marjatta ja Eino Kollin säätiön puolesta? Jos on, niin hän ja Vierumäen matkakeitaan yrittäjät Anna ja Eero Asikainen valmistautuvat, ovat olleet meidän hankkeessa monessa mukana tukemassa. Makkaraa on saatu sopivasti ja bensa-auton tankkiin ja hinta on ollut ihan kohdalla ja mahdottoman hyvät aamupalat ja iltapalat. Varmasti tähän joukkoon kylän vanhin Aimo Pekkola voisi liittyä, niin hän siunaa näiden yhteistyötahojen peruskyvien muurauksen. Aimo menee hakemaan keltainen liivi päälle sieltä vaan. Jos Esko Kolli Eino ja Marjatta Kollin säätiön puolesta ei ole paikalla, niin mainittakoon kuitenkin, että Eino ja Marjatta Kollin säätiö antoi meille 10 000 euroa avustusta tähän hankkeeseen kylän rahaosuuteen, joka oli hieno panostus myös heiltä. Joo, jäykkyys on, se illan mittaan jäykistyy lisää. Aimo Kuukso on meidän kylän oma väinämöinen. Hän voi tulla perinneasussa seuraavana. Kypärä päähän, jos sattuu, että täällä on jotain lentoliikennettä. Ja jos näitä naapurikaupunkien tai kuntien edustajia on paikalla, niin pyytäisin heitä kyllä nyt tässä seuraavassa porukassa tulemaan, jos on paikalla. Jos ei, niin muuten vapaassa muodostelmassa. Lastia riittää sen, minkä riittää sitten, ja sitten ruvetaan myllää porukalla lisää. Sinne läks. Kyllä. Kiitos. Ole hyvä. Äänet lähti mikistä, mutta tota ei se haittaa. Tarkoitatko mua vai? No ole hyvä. Hän suorittaa Heinolan kaupungin edustajana muurauksen, koska Heinolan kaupunginjohtaja on nyt hakusessa. Toha täällä meitä tarjokkaita kyllä, että... Hyvä Seppo! Sitten vapaasti, ketkä tuntevat mielenkiintoa asialle, niin... Antti, se Martti Kuras. Ei olla pitänyt. Ei, juu, kyllä. Terve. Kypärä tekee ihmeitä. Paljon hyvää käyttöä. Mm.
kiinni. Laura. Minkä siitä sanotaan? Hyvä käynti. No niin. Lähtee nyt sitten.